Voi mua väsynyttä relleestä jää, osaanko kotiini tulla? Maailmalle mitä musta pelleestä jää, vain karmeita tarinoita repussa mulla. Nyt istun alas, panen repuni laulamaan, tarina kertomaan. Tarina menneistä, Markoista penneistä. Nyt reppu jupiset, riimini rupiset, tai katkon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat juttusi supiset, kotona turhaan jaloissa pyörit, et jättää saa pois sanakaan. Et sitä kauniistakaan. Ei ruho kasva missä kulkenut on, paljon on surua tuonut. Tyttöä monta syli sulkenut on, karhu viinaa ja kahvia juonut. Palaa mieleni menneisiin, muistan kun uhosin, sinne ja takaisin, vasta ukkona makaisin. Nyt reppu jupiset, riimini rupiset, tai katkon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat juttusi supiset, kotona turhaan jaloissa pyörit. Et jättää saa pois sanakaan, et sitä kauniistakaan. Ei mua revi enää reppuuni tuo taittamaan taivalta teille. Viimein palan koto korjaamo luo, viimein laulan lauluni teille. Ratapihalla mieleen uudestaan ja uudestaan. Takeron vaihteeseen, saman ja ruosteeseen sittäkään. Ratan pihalla mieleen uudestaan ja uudestaan. Takeron vaihteeseen, saman ja ruosteeseen, sitä kääntele edes takas. Nyt reppuni jupiset, riimini rupiset, tai katkoon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat juttu. Tusi supiset, kotona turhaan jaloissa pyörit, et jättää saa pois sanakaan. Nyt reppu jupiset, riimini rupiset, tai katkoon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat juttusi supiset, kotona turhaan jaloissa pyörit, et jättää. Saa pois sanakaan. Nyt reppu jupiset, riimini rupiset, tai katkon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat juttusi supiset, kotona turhaan jaloissa pyörit, et jättää saa pois sanakaan. Nyt reppu jupiset, riimini rupiset, tai katkon sinulta nyörit. Nyt korvaani karmeat juttusi supiset, kotona turhaan jaloissa pyörit, et jättää saa pois sanakaan. Joo, tää on Jukka tässä taas, ja nyt reppuni rupisit, riimini rupisit, tämmönen harjoitusversio täällä kylppärissä näitä. Tai itse asiassa me kuvaan tää vasta ton sit tästä jäljestä päin mutta tää nyt meni vähän harjoitusversioksi, koska mulla tossa yhdessä säkeistössä piti palata siihen, niin
mutta eipä se mitään, semmoista se välillä on sitten, mutta joo. Ei muuta kuin viikonlopun jatkoja taas, että tuli kaksi versiota, kylppäriversio ja sitten tämä versio. Näitä tulee mulle aika usein, että mä haluan aina niin kuin vähän testailla, miten tämä kaiku vaikuttaa kylppärissä muomaan ääneen. Ja sen takiahan se on se suurin syy, että miksi mä teen yleensä kaksi eri versiota yhdestä laulusta, että tai sitten saatat tehdä jotain harjoitusversiota myös enemmänkin, jos nyt ei joku vaikka englanninkielinen kappale ei heti me hyvin eikä osaa sanoja lausu ihan oikein ja muuta, niin sitten me yleensä laitan sijaan sitten perään niin kuin englanninkielellä, että se on harjoitusversio, että en tiedä laitanko tähän, mutta en ehkä laita, mutta kylppäriversio tulee aina, niin se ei sitten sotkenut ton sen on olohuoneessa sen lauluversion kanssa, minkä laulu on olkkarissa, että mutta ei muuta kuin ei. Tästä vaan kohti viikonloppuja ja uusia lauluhaasteita, että mitä ne nyt sitten tulee olemaankaan, kun ne sitten ulkomaankielisiä lauluja, amerikkalaisia, englantilaisia tai jotain kotimaisia, saa nyt nähdä, että neljähän näitä on tullut näitä eppujenkin lauluja, nyt on laulettu neljä eri eppuja laulu, että joo, minä voin laittaa linkin niin joinkin, jotka nyt on vähemmän ollut esillä, kaikki aina on laittanut Facebookiin sitten niitä tietoja niistä, mutta en ole mainostanut kaikkia Facebookissa, mutta mut joo, ei, kiitos ajasta, kun katsoitte, kiitos, hei.